Hei suomen kielen opiskelijat! Opiskellaan ko-kö-kysymys, miten tehdään positiivinen ja negatiivinen kysymys ja miten siihen vastataan. Videon lopussa on tehtävä. Aloitetaan. Kun myönteisestä lauseesta tehdään kysymys, tapahtuu kaksi asiaa. Verbin loppuun lisätään ko- tai kö-pääte ja verbi siirtyy lauseessa ensimmäiseksi. Täällä meillä on lause, sinä olet opiskelija. Tehdään tästä kysymys tällä tavoin. Oletko sinä opiskelija? Täällä verbin loppuun lisätään ko-pääte ja verbi siirtyy lauseessa ensimmäiseksi. Katsotaan toinen esimerkki. Hän puhuu suomea. Puhuuko hän suomea? Taas verbin loppuun lisätään ko-pääte ja verbi siirtyy lauseessa ensimmäiseksi. Katsotaan vielä yksi esimerkki. Te syötte ravintolassa. Syöttekö te ravintolassa? Täälläkin syötte verbin loppuun lisätään kö-pääte ja verbi siirtyy lauseessa ensimmäiseksi. Mistä tiedät, lisäätkö ko- vai kö-päätteen? Tässä pitää muistaa vokaaliharmonia. Jos verbissä on a, o tai u-kirjain, valitaan ko-pääte. Esimerkiksi asutko, osaatko. Jos verbissä ei ole a, o tai u-kirjainta, valitaan kö-pääte. Esimerkiksi kysytkö, menetkö. Katsotaan esimerkkejä. Minä menen junalla. Menenkö minä junalla? Sinä kysyt opettajalta. Kysytkö sinä opettajalta? Hän tekee ruokaa. Tekeekö hän ruokaa? Me olemme myöhässä. Olemmeko me myöhässä? Te lähdette lomalle. Lähdettekö te lomalle? He juovat kahvia. Juovatko he kahvia? Näissä lauseissa ja kysymyksissä minä ja sinä sanat voi jättää pois. Voit sanoa, menenkö junalla, kysytkö opettajalta. Samoin me ja te sanat voi jättää pois. Voidaan sanoa, olemmeko myöhässä tai lähdettekö lomalle. Hän ja he sanaa ei saa jättää pois. Katsotaan seuraavaksi, miten tehdään kielteinen kysymys. Hän ei puhu englantia. Ei puhu on negatiivinen verbi. Otetaan ei-sana ja lisätään siihen kö-pääte. Eikö hän puhu englantia? Ja samalla tavoin ei siirtyy lauseessa ensimmäiseksi. Katsotaan toinen esimerkki. Te ette tule mukaan. Ette tule on negatiivinen verbi. Otetaan ette-sana, laitetaan sinne kö-pääte. Ettekö te tule mukaan? Ja ette menee lauseen ensimmäiseksi. Katsotaan seuraavaksi esimerkkejä kielteisestä kysymyksestä. Minä en mene junalla. Enkö minä mene junalla? Sinä et kysy opettajalta. Etkö sinä kysy opettajalta? Hän ei tee ruokaa. Eikö hän tee ruokaa? Me emme ole myöhässä. Emmekö me ole myöhässä? Te ette lähde lomalle. Ettekö te lähde lomalle? He eivät juo kahvia. Eivätkö he juo kahvia? Myös täällä minä-sanan voi jättää pois. Enkö mene junalla?
sinä-sanan voi jättää pois. Etkö kysy opettajalta. Samoin me ja te sanat voi jättää pois. Emmekö ole myöhässä? Ettekö lähde lomalle? Hän ja he sanaa ei voi jättää pois. Katsotaan sitten, miten voit vastata kohkö-kysymyksiin. Miten vastaat myönteisesti? Esimerkiksi, puhutko englantia? Kyllä. Tai kyllä, puhun englantia. Tai joo. Tai joo, puhun englantia. Jos vastaat negatiivisesti, puhutko englantia? En. Tai en puhu. Tai ei, en puhu englantia. Katsotaan vielä, minkälaisia kohkö-kysymyksiä voit kuulla puhekielessä. Puhekieli riippuu aina hieman alueesta ja siitä, missä päin Suomea puhutaan. Ja tietysti se riippuu myös siitä, kuka puhuu. Katsotaan kuitenkin muutama esimerkki. Esimerkiksi, puhutko englantia? Voi puhekielessä olla, puhut sä englantia? Puhut sä englantia? Asutko Suomessa? Voi puhekielessä olla, asut sä Suomessa? Asut sä Suomessa? Ja vielä muutama esimerkki. Puhuuko hän englantia? Voi puhekielessä olla, puhuuko se englantia? Puhuuko se englantia? Asuuko hän Suomessa? Voi puhekielessä olla, asuuko se Suomessa? Asuuko se Suomessa? Tehdään lopuksi harjoitus, tehtävä. Tee kohkö-kysymys. Jos haluat tehdä tehtävän ensin itse, paina paussia ja pysäytä video ja katso sen jälkeen vastaukset. Voit pysäyttää videon nyt. Katsotaan sitten vastaukset. 1. Hän menee kurssille. Meneekö hän kurssille? 2. Lähdemme illalla. Lähdemmekö illalla? 3. Sinä tulet mukaan. Tuletko sinä mukaan? 4. Te ette tiedä osoitetta. Ettekö tiedä osoitetta? 5. He pelaavat jalkapalloa. Pelaavatko he jalkapalloa? Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos kun katsoit ja mukavaa päivää.